Morjesta, mä oon Patrik Laine. Mä oon Joonas Korpisalo. No niin, me ollaan täällä New Yorkissa ja täällä on tunnettu näistä taidemuseoista. Niin. Ja sen takia me tehdään teille muutama mestariteos tästä. Minä edes kyllä mitään hirveästi odotuksia osaa. Ei missään tapauksessa. Juu. Oon nähnyt, vaan pelattu semmoista piirtopeliä. Ja... Niin kun on kaikki Ateneumissa. Ei se nyt ihan lähtenyt. Ei se haittaa. Itse kullat. Ei ihan niinku omalla mukavuusalueella sanotaanko näin. Todellakaan. No, että Patilas varmaan melko se oma tyyli. Se on artistiluonne. Artisti maksaa. On naamaa siinä. On hyvä naama. Se on hänessä. No niin, tulee. Hiukset on tossa. Eihän tästä tuu lasta eikä. Ja se nyt ihan rehellisiä ollaan. Ja mehän ollaan. Miksi sulla on musta? Mä teen ääni. Näin sitten täällä on keijo, no niin. En kyllä yhtään tiedä. Sitä on ihan mysteeri. Sieltä tuo tulee ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan. Onko sä edes putsannut näitä pelssäisetiä ollenkaan? Kyllä mä koitin. Tää on vielä ihan kieltä. Mä en muista, että sulla oli tän värinen pukupää, mutta nyt se on ainakin tän värinen. Miten mä teen enää suu? No mä vältin. Minäkin. Niin tää meni vähän niin enää, mutta sanotaan, että kyllä se kopin saa varmaan. Eiköhän. Kyllä sä et saa koppeja kyllä. Mutta joku muu saa. Mitä te? Äijän lasit vielä tästä nopeasti. Vähän parempi kuin muu. Semmoinen vähän helpi toi sun. Mikä? Luvalamies? Joo! This is Patrik Laine, naisten herra. Joo, tässä on Joonas Korpisalo. Maalaushommissa.